Muuramuurahainen kortta kuljettaa ahkerasti aina. Ja mitä helvettiä te katsotte jotain muurahaista, joka on minun sänkyn yläpuolella? Morjesta vaan kaikille, Samaksvin täällä. Ja kiitoksia todella paljon. Me olemme juuri tänään, nyt tänne juuri vähän aika sitten, saavuttaneet 150 tilaajaa ja yli 10 000 näyttökertaa. Sen voimme vaikka täältä nähdä. Kiitos tuosta kovasti. Tuossa on helvetin hieno lukema, joka on teidän ansiostanne. En minä en ole yksin noita katsonut, enkä ole 150 käyttäjääkään tehnyt, joten kyllä siellä nyt varmaan ainakin joku on, joka tämänkin videon sitten tulee katsomaan. Ja tosiaan spesiaaliepisodissa parissa ajattelin room setupin näyttää. Mä yritin silloin siis tosiaan 100 tilaajan kohdalla jo tehdä jotain spesiaalia, mutta sitten se ei onnistunut, joten en sitä sitten tehnyt. Mutta tehdään nyt tässä 150 ja 10 000 näyttökerran ja subaajan paikkeille, niin tehdään tänne todellakin tämmönen. Eli hyppään tänne kameran taakse ja ruvean näyttämään. Eli aloitetaan tässä. Minulla on minun sohvani. Jos sitä vaikka näkyisi jotenkin, tämmönen iso musta sohva. Siellä on minun farkut. Minä olen tämmönen ferkkarimies, niin minä käytän aina kotona ferkkarit. Siellä on sitten kaikkea mahdollista, tuo Turkin lippu. Minä todellakin kerään lippuja aina jokaisessa maassa, missä minä olen käynyt, niin sieltä sitten lippuja kerään, eli siellä on Turkki, Viro ja Kreikka. Ja sitten hieno hattu, pari taulua, jossa lukee onni on olla lähellä ja sinä olet paras ystäväni. Sitten siinä on joku lapsuuden ajan taulu. Siinä näkee, miten minä olen kasvanut. Eli 11.1.2003 olen ollut alle 130 senttiä. Eli no siitä on 10 vuotta. Katsotaan nyt minä olen näin pitkä. Vaikka minä olen oikeasti aika lyhyt, mutta yli 170 kuitenkin. Jotain sinne. Ja sitten todellakin tuolla on kirjoja. Akuankkaa aika paljon ja jotain muuta. Jotain lasten kirjoja, jota ei ole vielä roudattu pois, koska meillä ei muualla ole tilaa. Siellä on minun hieno AC-130 lentokoneeni. Hieno. Siellä on tullut monesti leikittyä. Valitettavasti ei enää, niin sen takia se on nyt tuonne siirretty. Sitten tässä on tämmöinen pöytätaso. Siinä on koulukirjoja ja karvistakin näköjään löytyy ja lamppu. Ja sitten minun lapsuuden ajan pehmoleluja sinne hienosti riviin laitettu. Tai no, missäkään nuo on. Sänkyni, siellä on lisää akuankkaa ja parvisängyssä tosiaan nukun. Sitten kaikista tähän pyhimpään. Eli ensinnäkin siinä on minun hieno tuolini. Pikkusen se on tämmönen nari tuoli ja kaikkea mahdollista, mutta kyllä se hoitaa hommansa. Sitten päästään, tuolla on minun tietokoneen näyttöni. Paljonkohan tuo olisi? Mä ei tiedä oikein paljonko tämä on. Tämä on kuitenkin joku HP LP2475V, todella joku, menisikö se plasmasta? Tämä on hirmu paksu, mä voin näyttää, että tämä on kauhean paksu. Paksu tämä. Tosiaan, niin se on varmaan joku plasma TV-tapaan, että sieltä tulee rakas kissani, joka aina häiritsee minua. Terve. Tulisitko sinä minun olkapäilleni taas? Minä. Näin me aina kivasti ollaan. Joo! Nytkö et halua olla kuvattavana? Eikö haluaisi olla? Mene sitten minun sänkyyni. Mene sinne. Sinne kivasti. Moi moi. Sinne menis. Joo, jatketaan täällä näiden parissa. Eli todellakin siinä minun tietokoneen näyttö. Siinä yleensä tästä näytöstä niin on siinä joku pleikkari tai tietokone. Se riippuu ihan siitä, että kummalla minä kuvaan. Todellakin siellä on HDPVR2, minun jotkut LG:n kaiuttimet. Sen lisäksi sitten on LG:n, siis Logitechin kaiuttimet. Sitten LG:n TV, siinä nyt tällä hetkellä on pleikkari, koska pleikkarilla kuvataan tällä hetkellä. Tai ei siis nytten, mutta siis aion kuvata. Ja siellä on sitten kolmas näyttö. Sitten, koska tämä kuitenkin editointia varten, niin kolme
kolme, kaksi näyttöä tietokoneessa ja sitten yksi pelaamista varten, niin kyllä näyttöä nyt aina tarvitaan. Sitten alakertaosasto, sieltä löytyy Pleikkari Slimi 320-giganen, kun se alkuperäinen Slimi, mikä mulla oli, niin se hajosi ukkosessa, niin piti ostaa uusi, niin ostettiin saman tien tuo isompi, koska ne oli saman hintaisia. Niin miksipä se ei, kun vakuutus korvasi, niin ostettiin sillä tavalla. Sen jälkeen tässä minun koottu tietokone. Mä en nyt siitä rupea mitään erikoisempaa sanomaan, että se nyt on tommonen, se on hyvä tietokone, sillä toimii kyllä suurin piirtein kaikki pelit, mitä mä oon tällä hetkellä, mitä mulla on, niin kaikki toimii. Kuvauksia siinä ei oikein, siinä on niin pieni tää sisäinen muisti, että mä veikkaan, että se sen takia se ei niin anna mun kuvata kovin hyvin. Joo. Ja sitten äänentoistosta löytyy nämä Turtle Beachit P11 ja sitten nämä Microsoft, mikäs tämä oli, Live Chat LX3-tonniset. Joo, ne on tosi hyvät. Musta normiohjain, muuta löytyy tuo sinisen värinen, mutta siitä on tuo tatti liikaa vähän kodia pelannut, niin siitä tuo toinen tatti, juoksutatti on, niin se on mennyt, niin se ottaa vähän aina häiriö. Sillä on hyvä pelata kaikkea, missä pitää hirveästi rämpyttää kaikkea, että siinä ei haittaa vaikka, niin kun, että se, vaikka se hajoaisi. Kuten esimerkiksi Dungeon Defender tai jotain muuta. Sitten sieltä löytyy jotain leffoja, 100 euron seteleitä, jotka ovat liinoja. Tuolla on sitten tuo DVI Audio HDMI Converter, jonka avulla minä pystyn todellakin HDMI:nä pleikkarilta kuvaamaan. Tässäpä minun huone on. Pyöräytetään vielä kerran ympäri. Nätisti näin. Hienoa. Katsotaan vielä ulos. Flash bang, siinä on jonkunlainen koriste. Ja minun autoni siellä luntaa vielä. Mutta minä tykkään olla pimeässä. Äiti otti minulta pimennysverhot joskus poikkeen, koska minä olin liian pimeätä minun huoneessa. Tässä sitä sitten aina köllitään. Ja eipä mulla muuta. Vaksin kiittää ja kuittaa tältä erää. Me nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Toivottavasti niitäkin tulee. Koulu painaa päälle, niin ei niitäkään joka päivä kerkeä tekemään. Ja itään netin tankia se on vielä hyvin turhauttavaakin tehdä niitä. Mutta kyllä niitä tulee, kunhan kerkeää, niin toivottavasti minä saisin nopeamman netin. Tai nopeampaa nettiä, minä tarvitsen paremman uppikaistan, jotta minä saisin näitä videoita vähän paremmin. Yritin striimatakin tuossa yhtenä päivänä, niin ei tullut mitään. Se oli kauheata splö ja se silti lakasi. Elikkä ei tullut mitään. Mutta todellakin maksin kiittää ja kuittaa tällä erää. Me nähdään seuraavassa jaksossa viimeistään perjantaina sen uuden top 5 parissa. Se on siinä asti. Moi moi!